eteenpäin vielä. Niin. Sano suuesta. Ei Temmi alkaleja. Se kauaa viitti olla. Jäi sitten jotain jäljellä. Piippu. Niin onkin. Mä oon Kunnaksen kuusinta. Kunnaksen kuusinta. Ai te ootte Kunnaksen kuusinta. No näköjään. Musta oli vaan Kunnaksen kuusipä. Nyt on pakko sanoa se, että tappeli keskenään hirveen. Janne! Jani ei paina niin paljon ees kun toi Janne maahan, niin se jaksaa seistä. Haatana. Myöskin on alkoholisti. Terve, mä oon Janne. Minäkin olen alkoholisti. Jolla täällä. Mä oon selvempää. Minkä takia sä käytät alkoholia? Koska kännissä on kiva ollut. Minkä takia? Kiinni tosta oikealta puolella. No niin, kapeitte välittyy.